Tervetuloa Tapanilan erän viikkomakasiinin pariin. Tässä aiheemme tällä viikolla. Tapanilan erästä 6 nuorten maailmanmestaria. Naisten liigajoukkueen valmennusjohto vahvistui. Selvitimme, miten salibändi juniorit ovat kehittyneet. Suomi on voittanut alle 19-vuotiaiden maailmanmestaruuden. Joukkueessa pelasi peräti 6 erän pelaajaa. Kävimme vastaanottamassa joukkueen Helsinki-Vantaan lentokentällä. Aika helpostihan se tuli, mutta siis ihan huikea turnaus, että viikko oltiin ryhmän kanssa ennen turnausta, että tämä on ollut ihan järjettömän hienoa aikaa, että joukko on tullut niin yhtenäiseksi ja joukkojen henki on ollut uskomaton, että on ollut kyllä kivat 2 viikkoa. Ja mistä se johtuu, että se oli niin helpon näköistä? No oltiin ehkä vaan niin ylivoimaisia, että vähän ehkä jäi kaihertaa se, että ei päästy Ruotsiin vastaan pelaamaan, mutta toisaalta taas jos katsoo, niin kyllä Sveitsi oli Ruotsia parempi, että ei siinä niin kuin mitään. Ja me pelattiin pelisuunnitelman mukaan ja huikeasti ja aika lailla niin kuin oman tason mukaisesti, että täydellinen turnaus oikeasti. No sulla oli paljon eräkavereita joukkueessa, pääsit pelaamaan samassa ketjussakin eräjätkien kanssa. Minkälaista oli painaa maajoukkueen ympärillä tutkien jätkien kanssa? No onhan siinä sellainen, että tietää vähän mitä toiset tekee ja oikeastaan tuossa ryhmässä on aivan sama, että kenen kanssa pelaa. Tuossa oli niin huikea pelata, että ei niin kuin mitään väliä kenen kanssa pelasi. Mikä maali jäi sulle omista osumista eniten mieleen? Oliko ne finaaliosumat vai joku muu? No en tiedä, se saattoi olla jopa se Slovakia-pelin maali. Että se oli sellainen perusmetsin taistelun maali, mitä se oli 6-5 vai 5-4. Että se oli kyllä ehkä sellainen, kuitenkin tiukin peli oli Slovakia vastaan, niin semmoinen huikea kokemus sekin. No minkälaiset pirskeet teillä oli tuolla mestaruuden jälkeen? Mitäs teitte joukkueen kanssa? No oltiin vaan yhdessä ja nautittiin siitä viimeisistä päivistä. No mitäs sun urakka nyt jatkuu? Juhlia on varmaan tiedossa ympäri Suomen ilmeisesti. Joo, no nyt juhlitaan ja sitten katsotaan, että mitä toi Korsmani sanoi, että milloin pitää tulla takaisin kesäreeniin. No kyllä mä pari viikkoa lupasin, mutta toivottavasti ei ihan juhliessa mene, että annetaan pojalle nyt tässä tämä ilta, että katsotaan huomenna sitä asiaa. Niin. No tää ei ollut ensimmäinen mestarijoukkue, minkä puikoissa oot, niin minkälainen porukka nyt oli tää U19 maajoukkue? No kyllähän nämä aina ainutlaatuisia porukoita on, että tässä ehkä aikaisempiin pariin Suomen mestaruuteen verrattuna niin erilainen tapaus, että maajoukkueen tapahtumassa nähdään harvoin ja siinä mielessä mikä tästä ryhmästä teki niin itselle ainutlaatuisen kokemuksen on se, että miten tuo ryhmä hitsautui tässä 2 vuoden aikana yhteen. Ja se oli aivan käsittämätöntä se henki, mikä tuolla joukkojen sisällä vallitsee ja se näkyy kyllä sitten pelikentillekin, että tulos oli aika makea. Älyttömän hyvä fiilis totta kai. Että ihan loistava turnaus ja aika loistava 2 vuoden projekti. Kaiken kaikkiaan. Minkälainen joukkue on Suomen nuoret maailmanmestarit? No älyttömän yhtenäinen joukkue ja sellainen, mikä ne on ollut kyllä tosi upeata olla mukana ja iso etuoikeus ja se, että pelillisesti tosi taitavia jätkiä ja urheilullisesti kunnianhimoisia kavereita, mutta yhdessä myöskin vahvempi kuin osiensa summa. Mikä se on maailmanmestarin tunnelma? Loistava. Teit finaalissa voittomaalin itse asiassa. Joo. Onnittelut siitä, minkälainen fiilis oli paukauttaa maali MM-finaalissa? Mä loistava fiilis. Vähän siinä sähläsi jotain ja pakin längeistä meni ja sitten Mika Pentikäinen syötti loistavan syötön laitaan ja sitten Tuurilla laitettiin pallo maaliin. Tuossa Ekin kanssa juttelin äsken ja Eki sanoi, että niin kauan juhlitaan kun Korsman käskee kesätreeneihin ja Korsman lupasi sille pari viikkoa. Onko sulla ollut Jyrin kanssa joku oma? Joo, pari viikkoa sen lupasi, mutta kyllä mä ajattelin vähän pyytää lisää vielä. Vähän vielä päälle? Joo. Mikä tästä joukkueesta teki niin erityisesti? Mistä oli niin helppoa? Tai miksi näytti niin helpolta? Meidän joukkuehenki on ihan loistava. Tää on niin hieno porukka ja kaikki pelasi niin hyvin yhteen. Ihan loistava porukka. Erän naisten joukkue valmistautuu kesän harjoituskauteen tuttujen valmentajien kanssa. Mukaan mahtuu kuitenkin myös uutta verta. Sami Saarikoski, naisten liigajoukkueen päävalmentaja. Nyt mennään naisten liigassakin sitä ylimenon kautta, eli joukkueen harjoitukset ovat hetkeksi hiljenneet. Mutta valmennusrintamalla on jotain uutta. Nimittäin Markku Rantala liittyy ensi kaudeksi naisten valmennusryhmään. Minkälainen ryhmä sinulla nyt on kasassa? Valmennuksen osalta niin Nissisen Janne viime vuodelta jatkaa. Fysiikkavalmennuksen osalta
pysyy edelleen samana, eli Vottonen edelleen hoitaa meidän fysiikan ja nyt saatu sitten Ransu siihen uutena mukaan, uutena keppanaan, mutta aika huikea meininki. Mikä Ransun suurin arvo joukkueelle mielestäsi on? Organisointi. Ihan selkeästi organisointi. Missä vaiheessa naisten joukkueen pelaajiston rakentaminen tällä hetkellä menee? Tuuli Huuskosen sopimus jo uutisoitiin, se oli varmasti mieluinen jatkosopimus. Ehdottoman mieluinen ja tällä hetkellä mennään aika totutulla kaavalla. Eli ollaan erittäin pitkällä tällä hetkellä, mutta on muutamia pelaajia vielä, mitä kiinnitellään tuossa ja muutaman kanssa vielä käydään neuvotteluja edelleen. Miten naisten liigajoukkueen kasaaminen eroaa esimerkiksi miesten liigajoukkueen rakentamisesta? Aikataulu joukkueen kasaamisessa on aika paljon pidempi. Miesten joukkueessa se on helpommin saatavissa kasaan ja siellä on vähemmän liikkuvia tekijöitä. No mennään tähän päättyneeseen liigakauteen. Keppana jäi hyvin niukasti pudotuspeleistä ulos, taisi olla piste, joka erotti sitten lopullista 8. sijasta. Miten summaat yhteen tuota kautta? Minkälainen kausi tämä viimeinen oli? Oikeastaan ison ongelma lienee, mitä nyt jälkikäteen ollaan pohdittu, niin on se, että me ei saatu tasasta tekemistä oikeastaan kauden missään vaiheessa. Erittäin hyviä pelejä, ajoittain sitten taas aivan umpisurkeat toimintaa. Tasaisuus puuttu, se oli se isoin ongelma meillä viime kaudella. Keitä pelaajia viime kaudelta nostat erityisesti esiin? Ketkä onnistuivat viime kauden liigapelaajista? No kyllähän 3 sieltä erottuu maajoukkojen kutsun puolesta ja yksi taas esimerkkinä, että puhutaan Ylikoilla Annasta, joka niin kuin esimerkillä on ollut todella huikea, oli viime kaudella. Tuuli Huuskonen tietysti, molemmat teki muuten henkilökohtaisia omia ennätyksiä viime kaudella, piti joukkuetta pystyssä. Hillevi Arkkila, selkeä myöskin maajoukkueen mukaan, pääsi nyt jo EFT-turnaukseen. Ja sitten Korhosen Nea, nuori pelaaja, noussut ensin tyttöjen maajoukkueeseen ja nyt on päässyt sitten naisten maajoukkueen seurantaan. No nyt jos katsot tässä kohtaa jo sinne tulevaisuuteen, tosiaan ylimenon kautta edetään ja joukkueen rakentaminenkin on kesken, niin henkilökohtaisesti, minkälaisia tavoitteita tällä hetkellä silmissä kiiltää? Kyllä se isoin se yhtenäisyyden löytäminen ja tasaisuuden löytäminen ja sitten voisi varmaankin myöskin sanoa se henkilökemiat joukkueen sisällä saadaan hyvän iskuun, niin hyvä tulee. No minkälaiset odotukset sinulla on sille, että tämä vuosihan on naissalibändille huikea mahdollisuus. Kotikisat Suomessa, luultavasti naisten salibändi saa taas ansaitsemaansa näkyvyyttä monelta eri rintamalta. Miten tärkeänä pidät MM-kotikisoja ja naisten salibändin kehittämisen kannalta? Onhan kotikisat pelaajille yksi isoimmista tavoitteista. Totta kai ulkomaille päästä pelaamaan puoliammattilaiseksi on iso, mutta kyllä toi naisten kotikisojen merkitys on todella iso. Uskotko, että erästä pelaajia on tyrkyllä tuohon lopulliseen MM-joukkueeseen asti? Kovasti ainakin toivon niin. Tapanilan erässä on jo pitkään tehty ansiokasta juniorityötä. Kävimme erän tryouteissa selvittämässä, millaisia nykyiset juniorit ovat. Tomi Rastasola on Tapanilan erän D02 junnujen tryout-tilaisuudessa. Kerro vähän, mitä tämmöisessä tryout-tilaisuudessa pelaajista scoutataan? No ihan oikeastaan kaikkea mahdollista oikeastaan tuohon peliin liittyvää, että katsotaan eri pelitilannen rooleja, eli miten pelaaja pallollisena hyökkäjänä tekee, mitä se tekee pallottomana hyökkäjänä ja sitten taas sama homma, että miten pelaa pallollista hyökkäjää vastaan, miten puolustaa ja miten puolustaa sitten pallotonta pelaajaa vastaan ja niin edespäin, että eri pelitilannen roolien kautta pyritään hahmottaa noita pelaajia. Niin tässäkin on yli 40 pelaajaa tänään Askissa. Miten hyvin tuolta ehtii poimia noita mainitsemiasi asioita?
No tässä on se hyvä puoli, että meillä on tehnyt edelliset valmentajat tosi hyvää duunia noiden pelaajien kanssa ja saatu aika hyvät statsit kavereista ja on ennakkotiedot jo valmiiksi. Eli siellä tavallaan noin viime kauden pelaajista on aika hyvä tieto jo valmiiksi. Eli enemmänkin katsotaan sitten näitä uusia kavereita ja totta kai vanhojakin pelaajia joutuu katsoa kanssa, että miten paljon on mennyt eteenpäin, millä asenteilla vetää ja millaisella ilmeellä muutenkin täällä näyttäytyy. Niin kyllä niillä aika iso merkitys on, mutta kyllä aika nopeasti noin hahmottuu kuitenkin. Sanotaan parinkin treenin jälkeen, niin on kyllä valmentajilla jo aika hyvin se joukkue niin kuin hallussa, että ei siellä enää sen jälkeen sitten katsotaanko sitä, sanotaan viimeiset 5 paikkaa sitten on melkein joukkueessa sitten sen jälkeen jaossa. Niin sinullakin on niin pitkä valmennushistoria ja tietämys lajista, voi sanoa jo vuosikymmenten ajalta, että kuinka paljon pelaajat ovat kehittyneet vuosien varrella? Jos verrataan nyt vaikka tätä 02-syntyneitä ryhmää, mennään vaikka 92 syntyneisiin, kun he aikanaan vetivät D-junnut tryouttia, niin kuinka paljon salibändi nuoret ovat kehittyneet siinä tässä ajassa? Kyllä ne on mennyt tosi paljon eteenpäin, että mitä itse muistaa ensimmäiset junnut, mitä aikoinaan valmistaisi olla 7 ja tällaisia, mitä rupesi niin kuin vähän nuorempi jo valmentaa, niin kyllä tämä on ihan eri laji. Täytyy muistaa, että myös nuo välineet on muuttunut paljon, että ihan erilaiset nuo mailat ja pelikentät sun muut, niin kyllähän tämä laji on muuttunut paljon, että ei voi puhua enää samasta lajista. Mutta sitten taas toisaalta, niin kyllähän se huomaa, että nykyään on paljon tavoitteellisempia pelaajia, että aikoinaan saattoi olla kolmoskentässä semmoisia pelaajia, ketkä hyvä osas juosta ja näin, että ne kaikki, ketkä halusi tulla mukaan, niin pääsi joukkueeseen. Ja nykyään on niin paljon enemmän harrastajia, että tässä on niin kuin iso tunku ja paljon jää hyviä pelaajia niin kuin joukkueen ulkopuolellekin, että kyllä se kilpailu pelipaikoista on ihan erilaista ja sanotaan, että isoimmat erot junnusalibändissä tällä hetkellä on se 3-4 kenttä, että minkä tasoisia pelaajia sieltä löytyy. Ne huiput oli huippuja silloinkin ja on edelleen, mutta sitten taas se tasaisuus, niin se on ihan eri luokka. No jos nyt ruudun takana siellä pikku juniori miettii, että minkälaisia juttuja kannattaisi tässä harjoitella, että tulisi isona salibändi ammattilaiseksi ehkä, niin minkälaisia vinkkejä olisi sinulla heittää ihan kotiharjoitteluun esimerkiksi? No, sanotaan nyt ensin pitää hoitaa se koulu huolella kondiksi, ettei kannata hirveästi haaveilla siitä salibändin ammattilaisuudesta, mutta sanotaan näin, että se henkilökohtainen tekniikka on kaiken A ja O. Eli unohtaa kaikki taktiset asiat tuolla pelikentällä ja pelikirjat ja keskittyy siihen, että saa mahdollisimman paljon kosketuksia siihen palloon sen mailan kanssa. Ja mitä enemmän sä saat kosketuksia siihen palloon, niin sen enemmän sä kehityt. Et se on niinku, mitä enemmän touhut sen mailan ja pallonkaan, niin sen paremmaksi sä tuut. Et koko ajan himassa, pihalla, pelikentillä, mitä noita on vapaita halleja, missä voi käydä niitä hallivuoroja, käydä neppailemaan näin, niin kaikki vie eteenpäin. No paljon on puhuttu siitä, että ihmisillä aika on kortilla ja salibändissäkin harjoitusmäärät ovat juniorikin kasvaneet aika paljon. Miten itse näet salibändin ja muiden lajien sopivan yhteen keskenään? Jos vaikka juniori harrastaa jalkapalloa, jääkiekkoa ja salibändiä, niin miten nämä kaikki ehtii sovittaa ja sopivatko ne yhteen? Kaikki sopii. Mitä enemmän harrastaa mitä tahansa urheiluun, niin kaikki sopii yhteen. Että kaikki vie eteenpäin. Että on se laji sitten mikä tahansa tai urheilu mikä tahansa. Oot sä sitten tanssimassa tai oot yleisurheilemassa tai mitä vaan. Niin kyllähän meillä on näissä joukkueissa löytyy näitä 2 tai 3 lajin harrastajia. Että totta kai sitten kun mennään ihan edustusjoukkueeseen vähän vanhempiin junioreihin, niin sitten saattaa tulla ongelma siinä, että ei mahdollisesti ihan tarpeeksi pääse käymään harjoituksissa näin, mutta sitten ollaan monesti tehty pieniä kompromisseja sitten totta kai, että mut mitä vanhemmaksi tullaan, niin se vaikeampaa se tietysti on, mutta kyllä mä ainakin itse toivon, että mahdollisimman monipuolisesti pelattaisiin eri lajeja. Tässä kaikki aiheemme tällä kertaa. Ensi viikolla pääsette mukaan vuosittaiseen erägaalaan. Nähdään silloin.